joku lisää toive tästä? Vielä olisi tilaisuus nyt täällä vielä oppia joku upea, tai mikä askarruttaa. Aina olisi kiva sanoa italialaisille tällaista, mutta en mitenkään tiedä. Tuleeko mieleen? Hei, kokeillaan tää koko keskustelussa, että uutta mieleen, eli otetaan alusta ja sitten leikitään, että toinen teistä on italialainen ja toinen kehuu sitten italialaisen maa. Kokeillaanko sillä lailla? Eli lähdetään buongiornosta ja mitä kuuluu ja sitten kehutaan Italiaa toiselle. Niin, mutta tehdään vähän helpompi, että minä sanon buongiorno ja toistavat. Sinä sanot buongiorno, toistavat. Joo, tehdään helppo vetää. Tää on kuitenkin alkeiskurssi. Okei. No niin. Buongiorno. Buongiorno. Come stai? Come sta? Tutto bene, grazie. Menikö sinne päin? Vähän. L'Italia è uno splendido paese. Se jää välistä se, mitä kuuluu. No, ai niin, kyllä. Joo. Tutto bene, grazie. Hyvä. Joo. L'Italia è uno splendido paese. Grazie. Prego. Miten meni? Ei pääse mukaan, tuleeko vielä kerran? Joo, nyt hitaasti. Lähdetään, ottakaa sitten manot sinne kaverin kohti, kääntykää niin kuin keho kääntyy. Isot kädet, toinen käsi voi huitoa, toinen voi ottaa sen manon siihen kaverin kanssa. Ja lähtee lasken 3, niin lähdetään, me täällä huidotaan kanssa. No niin. Ja 1, 2, 3. Buongiorno. Buongiorno. Come stai? Tutto bene, grazie. Vielä. Tutto bene, grazie. L'Italia è uno splendido paese. Italia è uno splendido paese. Brava. Brava! Grazie, grazie. Brava, brava, brava. Loistavaa.